niin moi, me ollaan Rastaalla vlogi ja me ollaan menossa tonne Alatalolle ja siellä on ykkös, kakkoset ja puukäsityöluokka ja me nyt mennään sinne. Joo. Meillä on täällä käsityöopettaja Harri. Minkä takia sä haluaisit just käsityöopettajaksi ja nimenomaan puukäsityö? Puukäsityö? No, mä olen tykännyt itse aina tehdä puukäsityötä, tai teknisiä töitä, siihen liittyy paljon muutakin kuin tämä puukäsityö. Mut kai se varmaan suurin syy on. Mä olen kyllä luokanopettajakin, mutta Oletko? olen. Mitä luokkaa sä opetat? Ei, siis en opeta mitään luokkaa, mutta voisin opettaa luokkaa. Onko puukäsityön opettaminen kivaa? On. Silloin kun on kivoja luokkia. On. Me ollaan nyt täällä ykkösellä ja täällä ei kuulu mitään, kuuletko? Tosi hyvä työrauha. Joten siirrytään vaan seuraavaan paikkaan. No niin, moikka. Me ollaan nyt täällä ykkös-kakkos talolla ja täällä on opettajahuone ja kirjasto. Ja joo. Tässä on kirjasto. Ei huomannutkaan teitä. Me ollaan nyt täällä kirjastossa ja joo, esitellään vähän paikkoja. Täällä on paljon kirjoja. Moi, tää on meidän ATK-luokka. Mitäs ihmettä tuolla tapahtuu? Joppe! Joppe! Mitä sä teet? Kerrota Wordis-tarinaa. No hyvä sekin. No niin, moikka. Tää on meidän ruokala ja tää on kans tän videon loppu. Elikkä tilatkaa meidän kanava ja jos piditte, niin laittakaa tykkäys ja sois moro.